Sisäisen orvon viisaus on ihmislajin ja yksilön keskeinen hengissä säilymisen, sopeutumisen ja uusiutumisen lähde. Se syntyy silloin, kun me tullaan torjutuksi rakkaudesta, hyväksynnästä, turvallisuudesta. Meihin syntyy sisälle kyky ymmärtää menetetyn merkitys, syntyy kaipuu kotiin ja meille tulee välttämättömyys luoda omia menestymisstrategioita, onnenohjelmia. Ja aina elämässä, kun me kohdataan tämä jännitteisyys orvon ja onnenohjelmien välillä, se avautuu ymmärrykseen, hyväksyntään, myötätuntoon, rakkauteen. Ja näin elämä uusiutuu. Hyviä esimerkkejä siitä on Jeesus, Buddha, Mandela, ehkä äiti Amma. Kaikki elämän viisaat, rakastavat ihmiset. Ellei meissä olisi tätä sisäisen orven kykyä, niin lajina me oltaisiin kuoltu jo ajat sitten. Meissä jokaisessa asuu sisäinen lapsi, josta osa on hylätty, jäänyt näkymättömäksi. Ja me kutsutaan tätä sisäiseksi orvoksi. Ja se ilmenee muun muassa vauvan itkussa ja epävarmuudessa siitä, että saako hän sillä hetkellä suojaa ja ravintoa ja kaikkea sitä, mitä hän tarvii selvitäkseen. Ja tietyllä lailla tässä vajavaisen hoivan maailmassa olla orpo on myös ihmisen osa. Eli meidän osa on tietyllä tavalla kaivata ja ehkä pelätäkin ja sitä kautta hakeutua sen äärelle, mitä me tarvitaan. Ja koska tämä orpo sisällämme on niin alitajuinen ja usein tiedostamaton, niin on hyvin tärkeää havahtua kehon herkille viesteille, löytää tapoja havahtua henkiseen läsnäoloon, antautua elämälle ja luottaa sen elävyyteen. Ja tietyllä tavalla tämän tiedostamattoman puolen kohtaaminen ja siihen antautuminen, sen salliminen, on sitä, mistä avautuu se sisäisen orvon viisaus, kyky olla eheä ja kokonainen, kaikkine niine vajavaisine puolineen. Me ikään kuin löydetään meistä itsestämme se rakkaus, joka kannattelee kaikkea elämää ja samalla me pystytään avautumaan uudenlaiseen yhteyteen myös ulkomaailman kanssa. Ja tätä me kutsutaan sisäisen orvon viisaudeksi.